Terve! Tämä on Thai Food in Finland-kaupaa. Urkona kylmä kaso. Tämä kaso joulupuu. Urkona paljon kylmä. Tule kaso sisällä. Mitä sisällä on? Tämä kaso paikka. Sisällä on tämä kaunis paikka. Kaso käsityökaapi. Nyt Arkaa joulu tulee, jos kuka haluaa lahja joulu tai kortti. Kasso, tule kasso minun kaupa, mitä sisällä. Tämä mauste ja nudeli ja tämä on riisi. Sitten kastiket ja tämä sipsi. Kasso, tämä kaikki tavalla. Ja tämä pakastin tuote jo sitten tämä toinen pakastin ja ya. rikki ja ya. tämä jääkaapi vihanikset ja nyt vähän tulee lisää perjantaina ja tämä nudelri kaso tämä tämä ja tämä nudeli ja ja inkyvärite tämä paikka syö kaksi pöytä. Kaunis seinä. Kässä on kaunis kuva. Ja täällä Shang ja Singha olutta. Ja tämä juomakaapi. Ja täällä kässä mm, ihana. Joulupukki. Joo, tämä minulla on paikka. Minun kaupunki. โอโกกนึดกัสโซซีเซลล์ไทฟูดอินฟินแลนด์เตละเวทุลโลไก่กิเล